12.7.2024. Nuts. Pallas ylläs 100 kilometriä. Starttiin aikaa vähän reilu 10 minuuttia. Pientä tuulta. Aika ehkä optimaalisenkin keli lähteä maastoon. Huoltena vähän toimii tytär Marjukka. On ollut vähän jalkavaivoja tuossa ja niitä on yrittänyt parannella. Jos on ollut tuommoista kantakalvon tulevusta. Katsotaan nyt. Kevät on pikkuhiljaa nostettu harjoittelua ja lähdetään kokeilemaan, että miten se jalka kestää. Ja mies. Neljä, 3, 2, 1, go! Metriä. Pitäkää huolta itsestänne, pitäkää huolta kaverista. Nautinnollista. Taivaskelun päällä. Aurinko paistaa komeasti. Hyvin menee. No niin, hei. Hyvää matkaa. Ei, pari tuntia alkaa olemaan täynnä. Tuosta pikkusta vaijaa 13 kilometriä takana. Sää on todella hyvä. Pientä tuulta, myötästä. Säskistä ei ole haittaa muuta kuin jos pysähtyy ja on paikallaan hetken. Eikä velissäkään, niin ei haittaa. Hoivakerron päällä noin 4 tuntia lähöstä. Rauhallaan noin 5 kilometriä. Takana on tommonen noin 24 kilsaa. Päällä 8,5 tuntia rapiat oltu liikkeellä. Matka on tainnut vajaa 49 kilometriä. Tuolta odottelee sitten kun pääsee tuonne Äkäskerron toiseen päähän. Siihen suuntaan on tarkoitus päästä.
huolto lähössä. Vajaa 10 tuntia tultu ja matka on tommonen pikkusta vajaa 50-40 takana. Pikkusen ylipuolella, niin tovi ei oo pahentunut siitä, että se tuossa kipuilee erityisesti alamäessä. Jatketaan. Noin 82 kilometriä ja aikaa on kulunut 14 tuntia ja 25 minuuttia. Polvet on noissa alamäissä pienää, mutta katsotaan miten nuo ylämäät sitten menee. Ylläksen laskettelurinteen nousu. Pikkusen pitää ottaa lepuvaihtajaksi. Lokkaan huolto on nyt taakse jäänyt. Se oli viimeinen huoltopiste. Nyt seuraava on maali. Polvet ei oikein kestänyt mitään nousua tai jyrkkiä alamäkeä, niin kävi. Sattui kyllä aika kovasti, ei pystynyt Ylläksen päältä alamäkeä juoksemaan. Juuri lainkaan joka askel sattui. Oli niin sitten tommoset pienet tuet. Ne helppaa vähäisen. Kahani Marjukkakin oli ehtinyt sinne auttamaan ja oli tuonut vähän limukoita ja tarttui vähän vaihteeksi päärynä limonadia ja sehän maistui todella hyvältä. Mutta sitten kun join sitä semmoisen vajaan puolipullollista ja sitten ajattelin, että syön vielä patukan, niin pari palasta patukkaa ja sen jälkeen kaikki tuli ulos. Onneksi istuttiin siinä roskapöntön vieressä, niin siihen oli helppoksi. Tauko pirun kuussa. Onneksi aurinko ei helota tänne. Niin tässä pieni tuulenvirikkä. Tässä on todella mahtava ja vähemmän. Satanen, Evelina Palonen, 37 ja Ari. Vielä infoa.